Äsken nähty tunnus, mikä pyöri nyt ensimmäistä kertaa kuvaruuduissanne, tulee tästä lähtien pyörimään ainakin toistaiseksi säännöllisesti sunnuntaisin ja mahdollisesti muinakin urheilun suurpyhinä. Tämän 15 minuutin pituisen ohjelman urheiluruudun puitteissa tullaan puimaan niin koti- kuin ulkomaankin päivän urheilullisia suurtapahtumia mahdollisimman televisionomaisin keinoin, siis filmein, valokuvin, kommentein ja tietysti myöskin pakollisten tuloslukujen kerran. Tämän ensimmäisen urheiluruudun on koonnut Seppo Kannas.
Kalevan kisojen toisen päivän ensimmäinen juoksu laji, jonka mestaruus ratkeaa, on 1500 metrin juoksu. Roimela johtaa, Olavi Salonen toisena ja Häkkinen kolmantena. 400 metriä taittui ajassa 59.6, 800 metriä 2.04.4. Siellä takasuoran loppuvaiheella Salonen aloittaa tutun kirinsä ja menee kärkeen. Nämä kisat ovat muutenkin menneet erinomaisesti täällä urheilupuistossa. Erinomaisia tuloksia on tullut jatkuvasti. Muun muassa keihään heitto on sujunut meikäläisten yllättävissä merkeissä. Jopa kaksi miestä on heittänyt yli 80 metriä. Ja loppusuoran kova taistelu. Salonen näyttää kaikille, mikä kirivoima hänellä on. Hänellä on jalka kipeytynyt ja se oli aamulla vielä siteessä, mutta silti hän jaksaa hyvin pitää pintansa. Noin hän on maalissa. Ja toisena tuli Samuli Roimela Kokkolan Veikoista. Paavo Niemelä ja Olavi Vari. Estejuoksun viimeinen kierros on meneillään. Takasuoralla Esko Siren aloittaa hurjan kirin, johon kilpailun yllätysmies Lasse Honkanen eikä Lion Jouko Kuhakaan pysty vastaamaan. Kuha on jo jäänyt Honkasesta noin 10 metriä. Siren erittäin kevyesti juosten saapuu kohta viimeisen kerran vesihautaan. Väliajoista mainittakoon 1000 metrin väliaika 2.51, jolloin Jouko Kuha oli johdossa, samoin 1500 metriä 4.19 Kuhan johtaessa edelleenkin. Siren saapumassa maali suoralle ja näin hän saa nimiinsä Suomen mestaruuden 3000 metrin nestejuoksussa ylivoimaiseen tapaan. Viime vuonnahan mestaruuden voitti Ilmari Kurkivuori, joka tällä hetkellä on neljäntenä kilpailussa. Siren, Honkanen ja kolmantena Jouko Kuha. Järjestys sisäradalta Helminen, Gustafsson, Musku, Nyy, Lilja, Strand. Nyy, joka eilen sivusi Suomen ennätystä 200 metrillä, on tässäkin lajissa selvä voittajasuosikki. Myös Strand on erinomaisessa vedossa juosten alkuedässä ajan 10.8. Palmiit. Ja laukaus pamahti ja toisella radalla. Gustafsson tulee erittäin hyvin, samoin Nyy,
viidennellä radalla, mutta Gustafsson tarjoaa tiukan kamppailun. Myös Strand ulkoradalla tulee hyvin. Nyy voittaa. Gustafsson toinen, mutta näytti, että Musku olisi ollut kolmas. Voittajan aika kelloni mukaan noin 10.4.